Dobrodošli v Republiki Sloveniji. Tervetuloa Slovenian hankkeeseen Maailman kasvava kirja, joka yhdistää ja rikastuttaa maailman kirjoilla. Povezuje s knjigami in ga vsestransko bogati. Akademije se zavzemajo za dobro znanost, dobro šolstvo. Akatemian puolesta tervehdin kaikkia maailman maita, jotka haluavat korostaa yhteistä tietä rauhaan, keskinäisen kulttuuri- ja tieteellisen yhteistyöhön. Umetnosti z veseljem podpira projekt Rastoča knjiga in izreka dobrodošlico državam, ki k njemu pristopajo. Rekli ste, da je Rastočo knjigo izjemen projekt za Ljubljano, ki je tudi mnogo pripomogel. Olemme erittäin iloisia voidessamme Ljubljanan ollessa maailman kirjapääkaupunkina avata kirjoille omistetun paikan, joka on erityisesti tarkoitettu kansainväliseen yhteistyöhön, sosiaalistumiseen ja kokonaiskasvuun. Ne samo za stalno, pa tudi za Rastočo knjigo. Kirja kannustakoon kunnioittamaan elämän pyhyyttä, keskinäistä harmoniaa ja lisäämään ja syventämään tietoa. Maailman kasvava kirjayhdistyksen avulla yritämme kannustaa yleistä osaamista ja taitoa, jota on jokaisella ihmisellä. Kirjoilla ja Maailman kasvava kirjayhdistyksen avulla haluamme lähestyä maailman kansoja ja rakentaa suvaitsevaisempaa maailmaa, keskinäistä kunnioitusta ja rakkautta.